No niin, tässä mä tällä välin kun video oli pois, niin sulattelin loput raudat. Ja otetaan uuni mukaan, se on niin hieno uuni, että ei voi jättää tänne noita aina lisää. Nyt on ikävästi muuten yö vaan, tässä kusee se. Voi paska. Täytyy tehdä rautamiakka. Rautaista voimaa vähän tarvitaan, että tehdään hienot nahkahousut. Helvetin hienot nahkahousut. Nahkabuu, ei kun ei nää bootsit on nää housut. Joo. Yökin jo lähtee, jota voidaan mennä alas. Hyvä herra puu. Sinä olet pitkä ja suora ja kova. Jäykkä. Olet kuin suuri kyrpä keskellä viidakkoa. Kiitos, että saimme asustella sinun huipullasi nämä hienot päivät. Sain siellä käyttää sinua hyväkseni. Kiitos siitä. Sinulle kunnioituksena olemme päättäneet hankkia sinulle tulta. Et voi kylliksi kiittää meitä, jumalauta, paitsi tällä. Hyvästi herra puu. Tai rouva puu, en tiedä. Jos se kyrvältä näyttää, niin se on kyllä herra, mutta ihan sama. Jäämme kaipaamaan sinua. Hyvästi. Hyvästi sinä, puu, olet niin kaunis ja paska. Joo, ei. Kyllä tullaan jossain vaiheessa katsoa sitä sitten vähän lisää. Laitetaan kunnolla se palaa. Ettei vaan jää mitään jäljelle tästä paskasta puusta. Poltetaan nämä puskatkin. Sellainen pusikot pitää vähän polttaa tästä juurelta, mistä se alkaa. Joo, ja lähdetään kohti uusia tutkimuksia vaikka tonne talvimaahan. Ai, täytyy syödä jotain paskaa. Kenen edes paistaa mun pihveä. Törkeet. Hiljaa siinä. Semmonen viidakkotemppeli olisi ollut ihan siisti. Löytyisikään täältä aavikkoa? Katsotaan se. Mitä täältä löytyy? Mitä täältä löytyy? Siinä on ne lampaat, joita mä tarvitsen. Mä en mitään saksia rupea käyttelemään turpaa, vaan saadaan vähän turhia eläimiä pois maailmasta kitumasta. Hän herkullista juomaa. Että kun oli hyvä. Jaha, täällä Enderman vittuilee. Ei kauaa, jos multa kysytään. Herra Jumala, mitä täällä on?
tähän näköjään. Joo, täytyy pistää toi näkökenttä vähän normaalille, kun tuo viidakossa käy vähän sillä, että rupes äänenlaatu heikkenemään ja toi kuva vähän pätkiin, kun oltiin viidakossa, kun mä Frapsillä kuvaan, niin ei nyt kuitenkaan olla ihan millään niinku ihan supertietokoneella tässä kuitenkaan pelaamassa, niin vähän pätkii, mutta otetaan se pois, kun mennään tästä junglasta pois kohta, niin täytyy vaihtaa se takaisin. Ja mulla on tosiaan tää 256 texture pack tässä spaksi, niin sekin saattaa vähän vaikuttaa. Minulla on hiiltä täältä paljon. Rautaa. Tää on vähän sen näköinen paikka, että täällä tapahtuu hirveitä. Äkkiä pois täältä. Voi. Nyt ei tapahdu mitään hyvää. Get out. Run like a crazy man. Get out. God damn it. Mikä paikka. Äkkiä pois. Otetaan vähän lisää näitä lampaita. Noilla saadaan värittyä mustaksi kaikkea. Onpas tää näitä lampaita, mutta ihan helvetistä. Tulkaas tänne, setän luo. Setä tekee teistä mustepulloja. Tule tänne. Senkin oktopil. Aika syvää. Tästä tulee kivaa kyllä kun kuollaan. Haluan nää tuningsakin äkkiä ylös. Juman kautta äkkiä ylös. Nyt on kiire. Huhhuh. Enpä tee toista kertaa. Nyt on siis. Pitäis vielä löytää joku paikka, min tekee talo. Tää on vähän ruma paikka. Täytyy kattoo, pitää vaihtaa vähän, että näkis jotain. Pistän tuon fastille. Eipä näy mitään hienoa siellä. Mä oon saanut omenan lahjoituksena. Kiitos. Päästään taas kirmaamaan päättömästi. Mikä toi on? Onks täällä joku Herobrine, kun tämmösiä tullut? Sitä kun löytyy käytävä, jossa on noita punaisia tortseja, niin sitten alkaa olla jo niinku aika pelottava. Tuskin löytyy. Voi. Mitä vittua? Mitä? Mä en halua löytää niitä zombeja täältä. Vaan nää raudat tästä ihan hiljaa. Älkää tulko esiin, ei täällä ole mitään kiinnostavaa, täällä vaan minä. Ketään ei kiinnosta minä. Mäpä en mene vielä tonne. Mulla jos ruokaa saakeli. Kuolen ihan 100 varmasti ihan justiinsa. Kauan se rauta siitä. Täällä on epämiellyttävän pimeää. Tällaista rautaa vähän lisää. Ihan vaan vähän rautaa tässä. Ei ketään kiinnosta. Tarpeeksi mulla on vähän hiiltä vielä saada sulatettua. Nyt tulee vähän kiirettää toi kämppä johonkin, ettei mikään hullut zombi tuu ja syö mua. Se ei oo kaunista. Ei sitä yhtään.
Hui helvetti. Otetaan täältä vähän vielä rautaa. Paljon täällä oikein on? Paljon tätä täällä oikein on. Ei näköjään hirveä, niinku ei ihan hirveästi. Nyt ulos täältä. Let me go. Motherfucker. Mitäs? Nyt pitäis vielä päästä jotenkin jonnekin järkevään paikkaan. Nyt kun rupee creeperi tossa takana päästeleen ääniä, niin ei oo kiva. Vähän puuta, että tehdään semmonen ruma mökki tonne. Joo, mitähän nää tämmöset on? Ei varmaan niinku pitäisi ihan näin symmetrisiä nää olla. Tai no eihän sitä ikinä tiedä. Kaivetaan siitä pari hiiltä nyt vielä. Tollain. Joo, tossa edellisessä videossa on vähän paska toi äänenlaatu. Täytyy katsoa mikä siinä on vikana, mutta sinne meni pikaksi. Voi perkele. Ja yö tulee, tuo on just tommonen mun saari, mihin mä muutan. Ihan niinku mulle tehty. Mennään sinne ja tehdään sänky ja tehdään joku... Löydään tortseja koko... Se on helvetin hieno saari muuten. Se on helvetin hieno saari, kun se leijuu. Tonne ei pääse niinku zombit uimaan, kun tehdään tommonen hieno juttu tuohon. Joo, tästä tulee mun talo. Ei kun koti, ei kun mikä. Sitten tuon noin vuorekin vielä, se varmaan voidaan löytää hevosia. Joo, tää on vitun ruma saari. Mennään tonne seuraavaan. Mä tuppaan tulee kiire. Yö tulee. Ja kalat muuttuvat hevosiksi ja syövät ihmiset. Ja oktopillut muuttuvat väkivaltaisiksi. Nyt kaivetaan nää tästä vielä pois nopeasti. Onpas hieno bugi. Kerrassaan loistavaa työtä. Loistavaa. Legendaarista. Kun saatana piiru tossa noin. Kyllä juman kautta lähtee. No niin, entä tortseja. Pistetään niitä tänne, niin tänne ei synny. Oho. No voi ihan perkele. Tänne ei synny ketään hörhöä mörisee. Mun saarelle. En mä tiedä miten tässä uusimmassa päivityksessä nää tulee, mutta luulisin, että tänne ei synny ketään mörköä. Toivottavasti. Ruohot pois ja sänky kehiin, niin se on siinä. Joo, kyllä oli paljon siemeniä. Alempana oli vähän lisää. No, sittenhän tämmönen ruma kuoppa tänne. Maan sisään mennään nukkumaan. Sitten pistetään crafting table, jota ei otettu mukaan.
Voi saatana, sieltä tulee jo mörköjä jostakin. Voi. Hui saakeli. Ihmeen urpoja. Mitä kunnioitusta. Minä olen niiden jumala ja ne kehtaa tulla mun juttuja häirittää. Perkeleet. Joo, mutta jatketaan seuraavassa jaksossa ja toivottavasti tää nyt tuli vähän paremmin kuin viime jakso äänen takia. Moro moro.